ulkopuolelta ja sieltä Kalli Jossi välistä pois nimittäin. Sulla sitä sanottu negatiivista kulmaa, että se voi heittää kyllä omiin. Ja 700 vähän röpättää römisee, mutta hyvin tuntuu laulavan. Chevy isolohko siellä 534 kuutiotuumaa. Saa kyytiä oikean jalan pedaalin. Tää alkaa kuulostaa ruotsalaiselta kalastusohjelmalta, kun sanotaan. Komiasti laulaa kyllä tuon auton hevosvoimaa, niitä ei ole ilmoitettu lukemina, siinä on vaan ilmoitettu Rolls Royce tyyppisesti, tehoa on tarpeeksi. Ja sieltä lähtee Carson McRusin viimeinen rypistys. Hyvin tuntuu laulavan, ei röpise, ei röpätä liian pintaa, löytyy isompaa vaihtaa jo silmää siellä ja sitten viimeinen loikka. Hän on ilmoittanut, no kyllä sieltä Käpin Hatekin auto vaan tulee. Onko hänellä nyt aika vai mitenkä sinne päästään? Pääseekö Hate vielä lähtemään? Kyllähän ainakin sinne Vilsun laittaa oikealle ja painelee Graversenista ohitte, että hei nyt radalle ja nopeasti. Rabismerkkinen Suzuki on saanut sinne uuden vetoakselin etuakselistoon. Ja katsotaan, kestääkö se seuraavaa rypistystä. Heppojahan tuossa Haten autossa on noin 500. Väliikö? No, niin se on nojaa. Ja Hatehan on tällä hetkellä viimeisenä tuossa Modified-luokassa. Varmastikin haluaa sijoitusta nostaa. Heti kokeilee keulan kestävyyttä, että mitenkä ne uudet vetoakselit siellä kestävät. Ottaa pienet nenät sieltä niin sanotusti. Nyt taitaa vähän ajautua radalta sivuun. Ei kääntynyt tuosta. Lippu on pikkuhiljaa niinku tyrkyllänsä siihen. Ja näin punainen lippu. Ja heti kuitenkin sieltä radalta, mutta edellinen pätkä päättyy nollille. Joten kyllä Hate sieltä nousee 3 pätkää vielä niin jäljellä hänelläkin tänään vielä ja huomenna on aivan ja 860. Eipähän tullut yhtään näyttävästi Eaglella niin kuin Käpin Hate Rabis-autolla. Hate veti kyllä mukavat pikku noussit sieltä. Joten Sigur Rós antaa mailaa kunnolla. Todella vaivattomasti tuohon asti, mutta tuossa lopussa se juju sitten piileekin. Haetaan vähän erilaista ajolinjaa kuin Ole Graversenin, mutta mitenkäs tässä lopussa sitten käykään. Turvahenkilökunta ainakin juoksee karkuun, mutta sieltä haetaakin ihan omalla pyydillä tuo linja ja ylös mennään. Terminaattorille kenkään.
oltiin menossa väärältä puolelta porttia, mutta Rottan korjautua ottaa sisäpuolta reikaan. Ja sitten lähtee tuo Rottanin viimeinen pyristys ja ottaa ihan täysin samanlaisen ajolinjan kuin Islannin kaverikin. Nyt ei pidä lopettaa kaasuttamista, kyllä pitää antaa loppuun asti mailaa. Ja näin Haasmäki antaa Inseenille kenkää. Todella eleettömästi kyllä Haasmäki tätä ajaa ja tehokkaasti, erittäin tehokkaasti. Ja tuntuu olevan suosituin ajolinja tuo, että haetaan tuolta viimeiselle portille vähän oikean kautta, mutta Haasmäki vähän sitä oikaisee, mutta miten käy? Sinne taitaa jäädä valitettavasti. Kyllä siellä etupäässä jotain vikaa on, nimittäin kellopyörät eivät ole. Ja päivän ensimmäiset niin kuin kunnon kaudet voisi sanoa näin. Kellassa siellä ylös, niin annetaanpahan sitten kohta kunnon aplodit. Siellä on vähän tultakin. Saadaan kunnon dramatiikkaa tähän kilpailuun. Toivottavasti ei ole nenävalkaisu viikko. Suullisia muistikuvia mielestäni kerää. Muistaakseni jälleen turhan tyttöystävää hain. Podareita kaivesi kuljärven kauille. Kun se vetää minut aina niin hapoille, pukelen tää silmät verestää. Avaan kaljapullon ja ryhdyn sitä liikkää. Mä juon kaulia ainia. Se on hyvä. En välitä paksasta pätkääkään, kun täynnä on pää. Mä juon kaulia ainia. Se on hyvä. En välitä paksasta pätkääkään, kun täynnä on pää. Joku kaunis päivä tulee noutajan. Ja vie mun maksamme kokonaan. Mut sua kaipaamaan jäisen. Susta haittaa olla, kun joudun hulittamaan itseni kipeäksi. Noista kaljapulloista niin monestaan. Aivan liian monesta. Jokke juoppo oli minun idoli, mutta jokke liikaa oppia kuoli. Viinapirut järjen multaan vei. Silti kaljaa voita mikään ei. Mä juon kaljaa ainia. Se on hyvä. En välitä paksasta pätkääkään.